No Jussi tässä, terve. Kiitti kun aloit kuuntelemaan. Mukava juttu. Kohta alkavassa jaksossa meillä on vieraana Mikko Bäckström, Vincityn markkinointijohtaja ja Timo Hyvääri, Suomen Laatu et Laatu Oyn yrittäjä. Tämä oli oikein kiinnostava jakso. Me sivutaan aiheita kuten asiakaskokemus, markkinointi, myynti, brändi. Toivottavasti tykkäät. Tervetuloa Dialogit Topaasialla jakson X. Tänään meillä on vieraana täällä Mikko Bäckström, Timo Hyvääri, herrat. Ja kerron nopeasti tai tiivisti Dialogit Topaasialla podcastin peruskonseptin. Eli ajatuksena on se, että meillä valitaan aihe, kohta kerrotaan aihe, mikä meillä tällä kertaa on. Sitten meillä on kiinnostavat vieraat, eli kiinnostava aihe, kiinnostavat vieraat ja sitten sen aiheen ympäriltä pelataan. Eli sinällä ei pysty hirveästi valmistautumaan, vaan pyritään käymään sitten dialogia ja pelataan tämän aiheen ympäriltä. Eli haastava tilanne myös tässä niin minulle ja Joonakselle podcast-isäntinä. Kysymys nyt Mikolle ja Timolle tähän alkuun, eli mikä on tämmöinen asia, mitä pyritte edistämään tässä elontiellä omalla polullanne? Aloittakaa kumpi tahtoo vaan aloittaa. Niin. No mä voin, Timo siis äänessä, että saatte yhdistää niin, niin kuin minun henkilökohtaisella elontiellä. Joo. No kyllä mä oon käyttänyt elämässäni aika paljon sitä, että mä oppisin tuntea vähän itteeni ja sitä kautta niin kuin muitakin ihmisiä sitten, että siinä nyt on monenlaiset apuvälineet sitten käytössä, että liiketoiminta on yksi niistä, että se on varsin hyvä väline tutkia itseään. En mä tiedä, siinä on aika lailla se, mikä mua eniten kiinnostaa. Kiitos Timo. Mikko? No mulla on ehkä enemmän niin kuin se, että semmoinen isompi aihe nimeltä onnellisuus. Ja sekin liittyy bisnekseen, että mä koen hyvin vahvasti sen, että liiketoiminnan tarkoitus tulisi olla se, että ihmiset on loppupeleissä onnellisia. Ja sitä mä pyrin edistämään kaikilla toiminnallani, en pelkästään liiketoiminnan kontekstissa, vaan yleisestikin. Kiitos. Pitäisikö meidän sitten paljastaanko aihe vai, tai Joonas? Joo, lähdetään tästä pikkuhiljaa pelailemaan Topaasia. Mä oon tosiaan pelivetäjänä ja jaan tässä kortteja ja autan pelin edistymisessä. Tänään me teidän kanssa tuossa vähän keskusteltiin jo etukäteen, että mikä olisi aihe, ja käytettiin siihen itse asiassa pieni tovikin, oli hauskaa keskustelua siitä, ja päädyttiin tällaiseen aiheeseen tänään kuin bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta. Eli näinkin helppo aihe meille tänään, ja meillä on pakkoina tänään, mitä me käytetään tänään kahta pakkaa, Jussi sai idea, että sekoitetaan markkinointipakka ja asiakaskokemus. Tämä on tosi helppo tälleen jakajana, kun tässä on nyt aika paksu pinkka. Ja me pyydettiin teitä valitsemaan näkökulmat, eli meillä on kaksi näkökulmaa tässä meidän pelin aikana, niin mitkä nämä näkökulmat oli? No, mä valitin tämmöisen kuin haastavin asia sitten liittyen tähän meidän teemaan, että mua aina kiinnostaa hahmottaa asiat vähän niin kuin ongelmien kautta, että kun ratkaisee niitä ydinongelmia, niin saattaa löytää hyviä vastauksia sieltä. Joo, ja mä hyppään suoraan ratkaisuun, eli asiaa edistävien niin kuin esimerkkien kautta. Eli Topa-asiassa tarkoituksena on se, että me pelataan sitä aihetta, ja nuo näkökulmat on meillä auttamassa siinä, että kun meillä on niitä käsikortteja, niin me lähdetään tarkastelemaan sen näkökulman kautta sitä aihetta, mikä meillä on. Mä käännän nyt tästä tuon toisen näkökulman vielä vähäksi aikaa meiltä pois, eli jätetään tuonne toi haastavin näkökulma nyt pöydälle näkyväksi, ja nyt mä lähden jakamaan sitten meille käsikortteja. Eli mä jaan kaikille 5 korttia, ja saatte ottaa ne 5 korttia. Kiitos. Siitä heti kättelyssä silmien eteen, ja nyt meillä olisi tarkoitus sitten valita näistä meidän käsikorteista jokainen yksi kortti, mikä meille eniten niin kuin herättää ajatuksia liittyen, että mikä olisi haastavin asia, kun puhutaan bisneksen kasvattamisesta ihmisistä huolimatta. Joo, mä itse suhtaudun näihin kortteihin, että se lause voi olla tukena, jos on, muuten monesti katso otsikkotasolta. Ja aihe oli siis bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta. Super vaikeet. Ja haastavinta. Haastavinta. Kyllä se on tuo. Tuosta tuli kyllä ajatus, joo. Annanko mä jakaa? Joo, mä voin ottaa kortit sitten.
Eikä tarvinnut edes vaihtaa kortteja. Annetaan se mahdollisuus sitten seuraavassa. Mä valitsin tolleen. Yes. Eli nyt mulla on tällä hetkellä 4 korttia kädessä. Mä sekoitan ja ajattelen, niin kuin me ei tiedettäisi, mikä on kenenkin kortti. Ja mä käännän ne tänne meille näkyville. Meillä on täällä sellaiset kortit kuin asiakaslupaus. Meillä on selkeä asiakaslupaus, joka ohjaa kohtaamispisteiden kehitystä eri kanavissa. Sitten markkinoinnin ROI, eli mittaamme markkinointiin sijoitetun pääoman tuottoa. Uskollisuus, asiakaskokemuksemme luo asiakasuskollisuutta vahvistavan tunnesiteen. Ja sitten asiakkaan uskomukset, eli tiedämme asiakkaidemme uskomukset, asenteet ja maailmankuvan vaikuttavat tekijät, sekä osaamme hyödyntää näitä tietoja markkinoinnissamme. Yes. Eli nyt meillä on nämä 4 korttia täällä pöydällä, ja meillä on täällä tiimalasi, löytyy tästä. Tiimalasin aika on noin 3 minuuttia per käännös, ja käytetään 2 tiimalasillista maksimissaan tähän keskusteluun, eli nyt keskustellaan noista 4 kortista ja koitetaan löytää sieltä yksi yhteinen kortti haastavimman näkökulman päälle. Mitä ajatuksia kortit herättää? No ainakin itse huomaan, että toi, mihin mun huomio kiinnittyy välittömästi, on toi asiakkaan uskomukset. Että jos katsoo mihin tuotekehitykset, markkinointikampanjat, myös ehkä johtaminen, jos tuossa olisi vaikka joku johdettavia uskomukset myös, niin noiden niin kuin kaivaminen, että mitä siellä oikeasti on siellä ihmisen sisällä, niin toi on yllättävän haastavaa, ja sitä ei mun mielestä niin kuin juuri koskaan osata tehdä riittävän hyvin. Että jos sä ymmärtäisit sen toisen sisäistä maailmaa, niin sittenhän sä pystyt kommunikoimaan sille, sittenhän pystyt vaikuttamaan siihen, sittenhän sä pystyt helpommin auttaa poistaa niitä esteitä, mitkä estää jotain vaikka päätöksentekoa tai ostopäätöstä tai mikä ikinä, niin mulla ainakin huomio menee tuohon asiakkaan uskomusmaailmaan heti. Joo, se on harvinaista herkkua, jos sitä kunnolla lähdetään tekemään. Aika harva yritys sitä niin kuin ottaa tosissaan. Monet miettii, että meillä on nyt tällainen tuote tai palvelu, joka meidän pitäisi saada meidän asiakkaan tietoon. Sen sijaan, että mietitään, että mitä se asiakas niin kuin oikeasti haluaa ja mitä se tarvitsee. Tarviiko se sitä ylipäätään? No se on iso kysymys ja se on varmaan niin kuin yksi sellainen virranjaka, että menestyykö business vai ei. Jep. Mulla tuli tuo uskollisuus, mieti haastavuuden näkökulmasta sitä, itse asiassa myös tuohon uskomuksiin liittyvä teema, se, että jos ei todella löydä sitä, mikä on se asiakkaan syvin ongelma siellä, tai riittävän syvällä oleva ongelma, niin se asiakasuskollisuuden taso on niin kuin vesi, joka valuu hanhen selästä. Että kuinka varmistaa, siis että miten haastavan todellisuudessa saada uskollisia asiakkaita esimerkiksi, tai synnyttää uskollisuutta ylipäätään. Mm-hmm. Se tuli tuossa ajatuksena. Mulla toi asiakkaan uskomukset nimenomaan herätti kans ajatusta, ja sitten on opetellut sanaa häiriökysyntä tässä viime aikoina, että tuottaa helposti häiriökysyntää se, että me just nimenomaan ei palvella sitä asiakkaan aitoa tarvetta siellä, vaan tuotetaan jotain muuta siihen päälle ja sitten yhtäkkiä syntyykin jotain sellaista niin kuin lisää, tämmöistä niin kuin haitallista kysyntää lisää. Eli me aiheutetaan enemmänkin kuluja, kun saadaan niin kuin ratkaisuja aikaiseksi. Niin, mun mielestä se markkinoinnin suurin dilemma on se, että tahtotilana on saada asiakas ostamaan ja sitten pitäydytään siinä. Mm. Toi niin kuin asiakaskokemus on sinänsä kiinnostava, että jos ajatellaan, että mitä asiakkaan tai ylipäätään ihmisen päässä tapahtuu, kun nyt tuodaan markkinoille vaikka joku kuvitteellinen tuote X, niin lähtökohtaisesti, ellei se ole jotain uutta ja suurta, niin mitä siinä tapahtuu on se, että asiakkaalla on jonkinnäköinen näkemys siitä, mitä tuleman pitää. Eli sillä on niin kuin sarja tapahtumia omassa päässään, jotka tapahtuu odotetusti ja odotetussa järjestyksessä. Ja sitten noin niin kuin markkinoinnin näkökulmasta, niin kun me pystytään tavallaan niin kuin seuraamaan sitä polkua, mitä sen asiakkaan päässä tapahtuu ja missä järjestyksessä se niin sanottu asiakaskokemus tapahtuu, niin me ollaan vielä aika niin kuin semmoisessa status quo-tilassa. Eli me ollaan oivallettu, miten asiakas mieltää jonkun tuotteen tai palvelun, mutta sehän ei ole se, millä luodaan sitten semmoista niin kuin pysyvää muistijälkeä,
vaan asiakashan ja ihminen ylipäätään peilaa niin kuin omia kokemuksiaan odotuksiinsa. Ja sitten jos ne natsaa, niin kaikki on ihan hyvin. Ja sitten se asiakaspalaute, että kaikki meni hyvin, mua palveltiin hienosti, kaikki meni odotetusti. Niin. Mutta se temppu siinä on se, että millä me pystytään luomaan positiivisia poikkeamia siihen asiakaskokemukseen, jotta se saa aha-elämyksiä ja jotta sen oikeat hormonit lähtee sitten jylläämään sen niin kuin kokemuksen aikana. Ja ne niin kuin tutkitusti tuo parhaan muistijäljen sitten, kun tapahtuukin jotain odottamatonta ja positiivista sellaista. Kyllä, ja toi voi mennä myös sitä kautta, että niin kuin menee huonosti ja sitten hoidetaan hyvin se, että meni huonosti, niin tulee semmoinen niin kyllä, tunne. Kyllä, jos asiakkaalla on odotukset siitä, että palvelu on paskaa ja sitten hoidetaankin hyvin, niin voi olla, että se mielikuva vähän kääntyy. Niitä, että se odotus on, että se on hyvää ja se onkin ihan paskaa, mutta sitten kun se tuo se ilmi, niin se hoidetaan helvetin hyvin, niin sitten on sille, että okei, tämä olikin kuitenkin niin kuin hemmetin hyvä, että mentiin ylhäältä alas takaisin ylös, niin sitten niin kuin sitä voi jäädä sellainen niin kuin kivakin niin kuin neurologinen tunnejälki siitä. Joo, ja niin kuin sosiaalisen median aikakautena, niin yritykset on joutunut väkisinkin harjoittelemaan tota aika paljon. Joo, se ei välttämättä kumpua sellaista niin kuin sisäisestä palosta, tehdä sitä asiaa hyvin, vaan enemmänkin sitä pelosta, että maine menee perseelle, jos tätä ei hoideta nyt. Ja sitten niitä keissejäkin, että se on mennyt vähän niin kuin perseelle se tuo. Mulla on esimerkki tältä päivältä. Haluan jakaa, en tiedä onko se edullista tai edukasta jakaa, mutta ihan silti siis oli, kun me nyt tätä digitaalista versiota noin vuoden päivät myyty, niin sitten oli yksi meidän ensimmäisiä asiakkaita tuossa, meillä oli katkolla, oli tuossa elokuun alussa, oli se sopimus, että eka vuosi meni näin, että jatketaanko. Ja sitten siinä päädyttiin siis siihen, että ei jatkettu. Ja mä tiesin siinä jo, kun mä soitin, niin mä olin jo silleen valmiiksi luovuttanut, että tämä oli, niin kuin, tämä ei mennyt nyt niin kuin kuulijana. Siis kaikki oli hyviä, oltiin niin kuin hyvällä fiiliksellä, jaettiin kokemuksia, puhuttiin oivalluksista ja muusta. Mutta se, missä se oli mennyt alun perin mönkään, oli tämän asiakkaan uskomukseen, asiakaslupaukseen liittyvä tulokulma, että se millä oli menty oli väärä, kun se sitten se, tai se ei vastannut sitä todellisuutta, mitä sitten tavoiteltiin, tai se oli lähtökohtaisesti väärä, jolloin ei me onnistuttu saavuttaa sitä uskollisuutta, koska se meni jo täällä asiakkaan uskomusten teemalla niin sanotusti perseelle, eli tämä niin kuin ajatus bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta, niin mä oikein tiedän, että niin, siis sitä ei oikein pystynyt, sitä ei voinut enää oikein. En saanut itsestäni sitä irti, että olisin voinut jotenkin sen pelastaa siitä tilanteesta, koska se oli jo mennyt silloin vuosi sitten ehkä mönkään. Niin se on niin kuin haasteellinen tämä, että millä lähtee liikkeelle jo siinä asiakaslupaus, asiakasuskomus. Kyllä, ja sitten niin kuin asiakaslupaushan on niin kuin, tai asiakaslupauksessa on kyse niin kuin lupausten lunastamisesta. Mm. Ja sitten se lupauksen antaminen, niin se liittyy usein niin kuin markkinointiin ja viestintään. Ja jos ei osata niin kuin, tavallaan synkata näitä kahta juttua, niin sitten syntyy joko niinku pettymyksiä tai odotusten ylittymisiä. Ja ne odotusten ylittymisetkin saattaa olla vähän huono juttu siinä mielessä, että jos on rakennettu niinku joku tietty vaikka kustannustaso sen palvelun tuottamiseen ja myydäänkin liian halvalla. Niin se hinnan olisi voinut tehdä niin paljon enemmän fyrkkaa siinä. Joo, josta päästään hyvänä aasisiltana tuohon markkinoinnin roihin. mun mielestä nämä on niin kuin mielenkiintoisia, tai niin kuin miten mä näen nämä niin kuin neljä korttia, että on noin asiakkaan uskomukset, markkinoinnin roi, uskollisuus ja asiakaslupaus. Niin jos asiakkaan niin kuin sisäistä maailmaa ei ymmärrä, eli ei tunne asiakasta, niin ei nämä voi niin kuin natsata nämä kolme muutakaan. Et sä et voi tehdä hyvää asiakaslupausta, sä et todennäköisesti saa pidettyä sitä asiakasta. Sun markkinoinnin roi ei voi olla kuin paska, koska sä et pysty viestiä sitä sun asiaa niin kuin riittävällä tasolla. Voi olla, että sulla on just semmoinen tuote, minkä se asiakas tarvii ja se hyötyy sitä älyttömästi, mutta jos sä et ymmärrä, että minkälainen se sen mielenmaasto on, niin et sä saa sitä sun viestiä navigoitua sinne sisään sillä tavalla, että se aiheuttaisi jonkun tunnetason liikahuksen ja se ostaisi vaikka sen palvelun. Et ainakin itse huomaa, että ehkä tai niin kuin toi kortti itseä kiinnostaa siinä mielessä, että itse koen, että on aika vahvoilla tuossa, että sitä tongitaan sitä hommaa. Mä huomaan taas sitten, että yleisesti ottaen tämä ei ole niin helppoa suurimmalle osalle. Joo, ja se iso dilemma on siinä, niin kuin sanoin, että monet yritykset niin kuin ajattelee sitä tuotekehitystä ja palveluiden kehittämistä niin kuin sen firman omasta näkökulmasta ja katselee vähän niin kuin ikkunasta ulos. Ja sitten unohtuu herkästi se, että pitäisi katsella sieltä ikkunasta sisään sen asiakkaan saappaissa ja muistaa se, että
että ne on kuitenkin loppupeleissä ne, jotka maksaa sen liksan. Joo, mä mietin tästä, anteeksi sanoa vai Jons. Niin mietin tästä vielä siis se, että vaikka tulisikin ostopäätös, mutta sitten vielä se, että myös sen jälkeen, että käytetään. Että ostetaan, mutta sen lisäksi niin kuin muututaan jopa faniiksi ja käytetään uskollisesti sitä tuottaa palvelua. Se, että tämän pitää olla linjassa tämä uskomus siitä, asiakkaan uskomuksen ymmärrys siitä, jotta se menee läpi sen ketju ostopeista päätöksestä sinne ihan joo, uskollisuuteen saakka. Joo, ja paras markkinoinnin roihan syntyy siitä, kun asiakas ostaa uudestaan. Mm. Koska silloin se asiakashankinnan kustannus ei ole läheskään niin korkea kuin uusi asiakashankinnassa. Palaan tuossa niin asiakkaan uskomuksesta ja sitten toi, kun puhuit noista poikkeamista, että voi olla, niin nostan niin kuin, fanitan Verohallinnon Instagramia tällä hetkellä tosissaan, koska siellä on niin kuin, hyvinkin kuiva asia, mitä käsitellään, mutta niillä se presenssi siellä on niin kuin, aivan mieletön ja siellä just semmoinen, niin kuin, että voisi ajatella, että tosi kuivaa ja kaikkea, niin kyllä tykittää mahtavaa settiä sieltä ja, joo, ja mä jopa laitoin viestin sinne sitä varten. Joo. Siis siinä kohtaa niin kuin asiakkaan uskomuksethan on sellaisia, että verotus on perseestä. Niin on jo vaikeaa. Ja se vituttaa kaikkia. Mutta sitten kun tavallaan niin kuin luodaan just positiivinen poikkeama, että ei oteta itseään liian tosissaan, kerrotaan, että on pakollinen paha ja ehkä se sitten loppupeleissä edistää niin kuin yhteistä hyvinvointia se verojen maksaminenkin. Niin se, tavallaan se mielikuva kääntyy aika hienosti semmoiseen positiiviseen suuntaan. Mä muistan silloin, kun mä itse aloittelin yrittäjyyttä, niin nämä verot oli yksi semmoinen silmitön kauhja. Mä ajattelin, miten nämä toimii. Sitten mä soittelin sinne, kun siellä oli niin kuin asiakaspalvelunumero. Mä sain tosi hyvää palvelua sieltä. Ei mitään, ne kertoi kaiken ja tälleen ja näin tämä toimii. Tässä sä voit itse päättää. Mä ajattelin, että mihin helvettiin tämä perustuu, tämä, niin kuin, että se on joku, että tämähän on niin parasta asiakaspalvelua pitkään aikaan, kun soittelee tuonne verottajalle. Joo, siis niin ihan kummallinen. Verohallinnon slogan voisi olla mainettaan parempi. Niin, kyllä. Totta. Eli siinä päästään hyvin tuohon, niin että poikkeamme, koska se jotenkin herätti mulla nyt hirveästi ajatuksia, toi, että se on totta, että tunnemuisti jää just semmoisista, kun on niin kuin yllättäviä tilanteita. Joo, meillä nekin voi suunnitella. Meidän täytyy palata tuohon vielä sitten seuraavassa kierroksessa. Aika rupeaa näyttää siltä, että meidän täytyy edetä seuraavaan. Pystytäänkö me nyt noista neljästä kortista valitsemaan se meille seuraaviin kierroksiin menevä kortti, eli mikä me nostettaisiin tuohon haastavimman näkökulman päälle. Ja aiheeseen bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta. Kyllä, se mun, no mä nostaisin asiakkaan uskomuksen. Kuin myös, se on tosi tärkeä. Koska se on. Jos tuossa mennään, niin kuin yleensä mennäänkin munilleen, niin koska jos vaikka oletetaan, että tässä ollaan tekemässä vaikka täysin, että asiakas tekee täysin rationaalisen päätöksen ostaa jotain, virhe. Että joo, tekee se vähän sitäkin, mutta ei se välttämättä ole, se ei ole todellakaan se ajava tekijä. Joo, ja mä uskon itse asiassa, että ihmiset tekee pelkkiä emotionaalisia päätöksiä, ja sitten se taso, millä pyritään rationalisoimaan niitä päätöksiä, riippuu vähän siitä, että kuinka arvokas se hankittu tuote tai palvelu. Auto, hyvä esimerkki. 80% tunteella. Ja sitten se speksilista siellä esitteessä on se, joka ratkaisee sen kaupan sitten loppupeleihin. Kyllä, minä saan arvoa tällä autolla. Muutakin kuin monetaarista arvoa, statusta, rakkautta, ihailua. Autosta mieleen. Minäkin musta tulee suosittu. Joo. Jussilla on hyvä golfi myynnissä, että jos jossain vaiheessa joku kiinnostuu. Mä just näin sen tossa. Niin mä kehuin sitä. 156,000 lasissa vuosimalli 89. Mutta hintapyyntö. No se on korkea. Ja siis se on sopiva. Lähetän tätä uskomuksien kautta. Se on kyllä totta. Volkswagen. Loistavaa. Olemme päässeet ensimmäisen kierroksen. Aika hedelmällistä dialogia tässä syntyy. Tulipas hiki. Kyllä. Hei, mä lähden nyt jakamaan meille sitten seuraavia kortteja. Mä annan kaikki uudet kortit nyt tähän kierrokseen. Mutta jos siellä on joku semmoinen kortti, minkä haluaisi pelastaa, niin pitäkää ihmeessä kädessä. Kämmen oli edistävi oli tulossa. Ei, etuilla siellä on edistävi on tulossa. Joo, mä mietin, että haluaisiko. Mä pelaan riskillä vähän kaikki. Mä säilytän kanssa yhden. Kiitos. Otetaan tuosta sitten yksi vielä veksi. Mentiin takaisin viiteen. Vai. Joo. Ja nyt meillä on sitten tosiaan toinen meidän näkökulmista pöydällä, ja se olisi toi edistävin tekijä, ja aihe oli tosiaan bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta. Mua vaan jaksaa naurantaa tuo teema. Aina erättää. Eli nyt sitten sieltä taas meillä on 5 käsikorttia kaikilla näkyvillä, ja edistävintä tekijää.
lähdetään hakemaan. Edistävintä tekijä. No. Mä nyt mietin tätä tuosta ihmisistä huolimatta näkökulmasta. Pyörin vieläkin tuon asiakkaan uskomukset teemon taustalla vielä tuo se punainen lanka siinä, että jos se onnistuu ymmärtää ja kräkkää alusta saakka, niin päästään siis uskollisuuteen. Kyllä on perhana. Sitten on vaikea. No niin, mulla on taas 4 korttia kädessä ja kortit on seuraavat, eli sisältö. Olemme määritelleet, minkälaista sisältöä luomme eri kohtaamispisteisiin ja toteutamme tätä johdonmukaisesti. Sitten on arvostus. Asiakastyö on arvostettua kulttuurissa. Asiakkaan ymmärrys. Ymmärrämme asiakkaidemme asenteita, tarpeita ja odotuksia, joiden pohjalta kehitämme parempaa asiakaskokemusta. Ja sitten innostuneisuus. Eli olemme innostuneita asiakkaan saamasta kokemuksesta ja siihen johtavista syistä. Nyt on kovia kortteja pöydällä. On taas. Ja äskenkin pysyttiin melkein hyvin tässä tiimalasituksessa, niin otetaan 3 tiimalasin verran ja koitetaan pitää siitä, niin pysyy meillä aikataulu kunnossa. Elikkä ajatuksia. No siis tuo innostuneisuus nyt on mun mielestä ihan niin kuin lähtökohtaista, että jos ei kiinnosta, niin aika huonoa tulosta yleensä tulee. Se, että on niin kuin lähtökohtaisesti innostunut asiakkaasta, niin kyllä se on niin kuin ihan perusedellytys, että business lähtee lentoon. Se on niin kuin, koen sen aika itsestään selvänä. Liittyykö tuohon myös se, että mitä innostuneempi on niistä aiemmalla kierroksella olevat asiakkaan uskomukset, sitä enemmän niin kuin kiinnostaa ymmärtää sitä maailmaa myös, että täällä on lähtökohtaisen innostuneen. No, siis kysehän on aina kahden kaupasta. Sulla on jotain, mitä asiakas haluaa. Mutta kyllä sen asiakkaan pitää olla myös aika innostunut sun bisneksestä, että se ostopäätös syntyy. Ja niin kuin loppupeleissä, niin kyllä se innostus pitää olla molemmin puoleista. Ja siihen liittyy aika pitkälti myös sit se brändi, mitä yritetään rakentaa. Ja tavallaan, niin kuin, jos brändin niin kuin määrittelee, niin se on asiakkaan subjektiivinen mielikuva asiakaskokemuksesta. Niin jos se natsaa, puhuttiin tuossa poikkeavuuksista, mutta jos niin kuin ne perusedellytykset sille, että asiakas saadaan innostumaan sun tuotteesta tai palvelusta on olemassa, niin sitten ollaan jo tosi tosi pitkällä. Ja siihen edellytetään sitä niin kuin insightia, eli sitä, että tiedetään mitä asiakas oikeasti haluaa tai kokee tarvitsevansa. Ja mä niin kuin itse koen, että on niin kuin, tai no ainakin niin kuin, mitä nyt itse pyörin noissa pienissä, no aika lailla pieniä yrityksiä, missä mä oon mukana, niin kuin, mä en oikein niin kuin tiedä parempaa paikkaa johtaa sitä yritystoimintaa kokonaisuutena kuin se, että on kiinnostunut siitä, että no mitä me voidaan tarjota asiakkaille seuraavaksi, miten me voidaan auttaa niitä. Niin kuin, mun mielestä se on hyvä paikka ohjata asiakaspalvelua, tuotekehitystä, markkinointia, niin kuin kaikkea. Et jos ei se ole se, niin sitten se tosi helposti on joku, no mun mielestä olisi siistiä lanseerata tämmöinen tuote tai joku. Niin. Nyt on tulossa uusi teknologia, josta asiakkaat ei ole millään tavalla kiinnostuneita vielä, koska ne on kiinnostuneita jostakin asiasta, johon ne ei niinku, joka on niinku niiden nenän edessä silleen tärkeänä asiana. Ettepäs tiedä, mikä teitä odottaa, tyyppinen niin, ajattelu. Niin, että tavallaan, että okei, no ei ne ole välttämättä hirveän kiinnostuneita siitä, että mikä niitä odottaa, kun ne haluaa vaan niihin arjen ongelmiinsa helpotusta just nyt. Et mun mielestä on niinku älyttömän vaikea tehdä niinku minkäänlaisia järkeviä päätöksiä, jos et ole niinku kiinnostunut siitä asiakkaasta. Et kaikki muut hahmotuspisteet bisneksessä johtaa hemmetin outoihin ratkaisuihin. Et kehitetään vähän niinku tyhjiössä jotain, niinku vaikka palvelua sitten. Et se ei ole niinku kenellekään suunnattu. Se on ehkä suunnattu itselle. Niinku, se on omasta mielestä innostavaa, mutta ei edes siitä näkökulmasta, että mistä minä ostaisin sen palvelun jotenkin. Että sitä ei kehitetä edes siitä, että et näkee vaan, että me ollaan jossakin sellainen mietelause, että mikä on pahempaa kuin juosta innostuneesti väärää suuntaa. Niin sitä näkyy niin kuin pirusti. Et jos on innostunut, niin on innostunut sitä asiakkaasta, on innostunut sen ongelmista, sen peloista, sen tarpeista, toiveista, niin sitten mennään oikeaan suuntaan. Mutta jos on jossain muualla se uusi teknologia, uusi trendi, uusi jotakin, niin vähän niin kuin hankalaa kyllä. Paitsi jos se asiakas on tosi trenditietoinen, että se väkisin haluaa seurata niitä, niin sitten tietysti on hyvä. Joo, ja kyllä mä uskon, että suurienkin innovaatioiden takana on aina asiakasymmärrys. Vaikka se liittyisi nyt vaikka sähköautoihin tai kaupalliseen avaruusmatkailuun tai johonkin tunneliin Tallinnaan, niin
kyllä sen innovaation takana on joku niin kuin perustavanlaatuinen tarve, joka sillä asiakkaalla loppupeleissä on. Nyt mä mietin omaa tekemistä ja omia innostuksen kohteita, mikä on ehkä väärin, mutta avaan silti sen ajatuksen. Siis se, että huomaa, että itse aina innostui jostakin, että tämä voisi kumminkin topaisia yrittää parhaalla mahdollisella tavalla niin panostaa siihen ja kehittää sitä. Niin mulla se menee henkilökohtaisesti niin, että mä innostun jostakin ja sitten mä haluan löytää, että miten sopisiko tämä tähän. Eli se järjestys menee niin, että ensin innostuu se valtaa koko pään, sitten juttelee potentiaalisen asiakkaalle ja katsoo, löytyykö sieltä sitä samaa innostusta, mutta mulla se ei lähde niin päin, että ensin asiakkaalta, vaan se pitää, se menee ehkä nurinkurisesti. Esimerkiksi nyt on valtava innostunut, että joo, että topaisia täytyisi olla tämmöinen työkalu strategiaan, strategiakeskusteluihin, niin että missä mutustellaan, mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Mutta ei se ole, noin osittain sekin on saattanut tulla alitajuisesti asiakkaalta, mutta tällä hetkellä se menee mun päässä niin, että ensin on pää täynnä sitä, on innostunut siitä ja sitten haluaa jutella siitä potentiaalisesti asiakkaiden kanssa, niin meneekö se teidän mielestä silloin väärin päin? Ei. Siis jos ajatellaan niin kuin yritystä ja yrittäjää, niin totta Mooses sen pitää olla innostunut siitä, mitä se tekee. Ja ehkä se niin kuin suurin tämmöinen oivallus onkin se, että ymmärtää, että missä kohtaa se oma innostus ja asiakkaiden innostus matchaa keskenään. Ja sehän tulee niin kuin osaamisen ja kokemuksen kautta. Eli ei se ole niin kuin perustelematonta, että sä innostut siitä, että nyt topa-asian pitäisi alkaa fasilitoimaan strategiaprosesseja, vaan sulla on joku ymmärrys siitä olemassa ja sä uskot, että sille on kysyntää ja sit sä lähdet toteuttamaan sitä ja kokeilemaan sitä markkinassa. Kysymyshän on niin kuin ketterästä kokeilemisesta siinä tapauksessa. Ja aika kevyesti varmaan pystyy niin kuin topa-asian avullakin kokeilemaan erilaisia niin kuin skenaarioita. Ja kyllähän niin kuin yrittäjä juttelee sen asiakkaan kanssa ennen kuin se jostain innostuu myös. Ja sitten miettii vaikka vaihtoehtoista skenaariota, että sä innostut jostakin jutusta, niin sä lähdet kehittämään sitä tuotetta, sä painat sitä 5000 kappaletta, sitten se on varasto, ja sitten lähdet sinne asiakkaalle myymään sitä. Niin tavallaan se parempi, että sä innostut, jos sä menet suoraan jakaa sen asiakkaan, että onko tässä mitään järkeä, niin sittenhän sä oot niin kuin hyvässä vaiheessa. Se ensimmäinen testaus on vaikka se keskustelu sen asiakkaan kanssa, että onko siellä tosiaan, joo, että se on. Onko mä niin kuin järjiltäni, vaan oot sä yhtään niin kuin messissä tässä jutussa. Joo, toi on kaiken kaikkiaan niin kuin hyvä ja moderni ideologia, että testataan aika varhaisessa vaiheessa siinä asiakaspinnassa se, että mikä lentää ja mikä ei. Ja silloin niin kuin myös ne riskit on paljon pienemmät, kun osallistetaan se asiakas myös siihen tuotekehitykseen. Tuo olisi kiinnostava. Mikä tuossa arvostuksessa oli? Oliko se nousi meikäläiseltä tuo arvostuskortti. Ja mä oikeastaan, mä pyörittelin sitä nyt tuon aiheen kautta, että niin kuin ihmisistä huolimatta. Ja sitten jotenkin arvostaminen niin kuin mulle nousi nyt sieltä eniten ajatuksissa. Se, ja erityisesti ehkä oman ympärillä olevan ihmiset. En lähtenyt miettimään välttämättä suoraan asiakastakaan, vaan nimenomaan niin kuin arvostus ihmiseen. Ja siihen, että ihmisistä huolimatta oli meidän aihe, mutta sitten halusin nostaa arvostuksen sinne esille. Joo. Mun mielestä se on tosi tärkeää, että tämä nyt menee jälleen kerran asiakkaan ymmärrykseen taakse, mutta niin kuin tavallaan, että monesti näen, että yleen katsotaan vähän sitä, ainakin itse näkee, että vähän yleen katsotaan sitä tilannetta, missä se ihminen, vaikka asiantuntija yleen katsoo sen oman asiakkaansa tilannetta, kun minä olen asiantuntija, minä tiedän tästä paljon, että miten tuo moukka ei tiedä tästä niin paljon. Mutta se, että arvosta sitä ihmistä, että ehkä sen prioriteetit ei ole niin kuin samat kuin itsellä on, että se ei ole perehtynyt tähän. Että se tarvii tästä mun kaikesta osaamisesta niin kuin murto-osaan, ja mä annan sen sille simppelissä paketissa. Ja tämä olisi niin kuin hyvää bisnestä monesti. Mutta kun se perkelee asiantuntija ei halua tulla sitä norsunluutornistaa alas ja niin kuin tehdä siitä yksinkertaista ja käyttökelpoista siitä jutusta. Eli se jotenkin, mä näen sellaista niin kuin akuuttia empatian puutetta jotenkin asiakkaita kohtaan monessakin eri bisneksessä. Ja mun mielestä se on niin kuin just semmoista niin kuin arvostuksen puutetta, että tavallaan sitä ei arvosteta sitä, että hei, että mene sen tyypi saappaisiin vähäksi aikaa, just katoa sieltä niin kuin kadulta sinne toimistoon, eikä toimistossa sinne kadulle, että miltä se niin kuin näyttää se homma. Ja tämä on se, mistä yllättävän monet myynti- ja markkinointihommatkin niin kuin ratkeaa. Että katsoo monesti jotain myyntiesitettä, niin se on niin kuin ihan järkyttävä yleen katsova, että oletetaan vaan, että kyllähän se ihminen nyt tietää, vaikka topa-asia, niin kuin että oletettaisiin, no totta kai se tietää jotain konseptin, niin kuin täysin. Vaikka
sillä on niin välttämättä ensimmäistäkään hajua, että mistä hitosta on kysymys. Joo, niin kuin, ei niin kuin mitään käsitystä, että mitä tämä voi olla. Niin, että tämä on niin kuin tämmöinen korttipakka. Okei, no, mitä sitten? Joo. Mä luulen, että semmoista tervettä ajattelua edustaa niin kuin se näkökulma, että lähtökohtaisesti asiakas ei ole kiinnostunut pätkääkään sun bisneksestä. Jep. Ja sitä kuitenkin sit niin kuin ylen katsotaan jatkuvasti. Ja sen takia kaikkien yritysten nettisivuilla lukee, että me olemme sitä ja me olemme tätä ja meiltä saat tota ja meiltä saat tätä ja kiinnostuitko no lataa tämä opas. Jep. Kun lähtökohtaisesti ehkä se asiakas on se, jonka pitäisi sanoa, että minä olen kiinnostunut siitä ja minä olen tästä. Jolloin päästään nyt taas kehässä siihen samaan juttuun, että meidän pitää ymmärtää sitä asiakasta ennen kuin me lähdetään kehittämään tuotteita tai palveluita. Joo, ja mä huomaan itsessänikin semmoista niin kuin ihan tässä vastikään oli tämmöinen, sain itseni kiinni tämmöistä yleen katsomista. Tämä on mulle hyvin, niin kuin ylpeys on varmaan kuolemaan syntimistä tykkään kaikista eniten. Niin se, että monilta asiakkailta tuli, meillä oli palvelumyynnissä, oli myyntisivu ja semmoinen ostonappi, niin ihmiset ei niin kuin hiffannut, että se on niin kuin nappi, jota pitää painaa, että sä pääset ostoprosessissa eteenpäin. Mä olin sille, että se ajatus on silleen, että no miten ne nyt ei. Ja sitten mä, että no eihän ne niin kuin vittu niin kuin tiedäkö, väsää myyntisivuja aamusta iltaan, että minähän se idiootti tässä on. Ja mä sitten lisäsin siihen, että hei, että jos haluat ostaa tuotteen, niin paina tuota keltaista nappia. Niin kuin siihen, niin kuin, että tee näin. Ja siis silleen, että no eihän se multa vaatinut paljon mitään vaivaa, mutta kyllähän se nyt jollekin, että jos siellä vaikka kun Pirjo tai Martti 60V ostamassa sitä, niin ei se välttämättä ole niin itsestäänselvä, että joo, että se on tosiaan nappi. Joo. Se niin kuin ylen katsominen on ehkä vähän voimakas sana. Että sehän on täysin inhimillistä, että yrittäjä tai yritys on innoissaan omasta tuotteestaan tai palvelustaan. Ja se on niin innoissaan, että se niin kuin haluaa vouhottaa sitä turuilla ja toreilla. Ja se into niin kuin aiheuttaa just sen, että katsotaan sitä siitä omasta näkökulmasta, jep, siinä omassa kiimassaan. Jep, mä siis ihan niin kuin surutta niin kuin inhoan sellaista. Siis mä niin kuin vittu koen sen vastenmieliseksi. Joo, mutta se on täysin inhimillistä. Jep, sekin on. Se on. Mutta mä niin kuin huomaan, että kun se melkein poikkeuksetta aiheuttaa sen ongelman, että se asiakas, niin kuin, että, niin kuin, sille, että vaikka jos se niin kuin, on just semmoisessa niin kuin oikein kiimassa siitä vaahtoa, sitä jutusta, mä olin silleen, että okei, että missä vaiheessa se asia, mikä mua kiinnostaa, tulee tässä keskusteluun. Koska nyt on jauhettu niin kuin vitun kauan tästä jutusta, että kuka siinä. Suuri pettymys varmaan kaikessa bisneksen teossa on se, että sä oot helvetin onnellinen ja innostunut sua asiasta. Sitten sä huomaat, että asiakasta ei vaan, niin kuin, ei vaan tai se haluaa ei sytytä. Jonkun sun mielestä ihan paskan versio. Siis, joo. Että karsi 95% ominaisuutta. Joo, ja sitten niin se lopputulema on se, että meillä on väärä kohderyhmä. Ja tämäkin on niin kuin paradoksaalisen vaikea tajuta, että jos karsisit sitä palvelua radikaalisti, niin se olisi itse asiassa parempi sille asiakkaalle. Se on sun mielestä huono ja sä vihaat sitä sun omaa tuotetta, mutta sun asiakas rakastaa sitä. Koska te ette ole sama ihminen, tiedätkö? Että niin kuin, tämä on niin kuin yllättävän hankala. Eihän minä tätä ostaisi. Niin. Mutta kun sä et olekaan kehittämässä sitä itsellesi. Eli se voi olla myös niin kuin tavallaan vaaran merkki, että sä oot itse siitä hemmetin innoissaan. Et silloin kannattaa tarkastaa, että no hetkinen, onkohan tämä nyt vaan niin kuin mun niin kuin tämmöinen joku henkinen masturbointiprojekti. Mutta tulokset paljastaa sen, että onko sitten vaan itse siitä innossa. Että sittenhän myynti ja käyttöaste, tämmöiset tulee sitten paljastamaan sen, mutta esim. Mä lankeen jatkuvasti. Faktat muuta. Niin, mutta mä jatkuvasti lankeen tuohon siis se, että mä osuun vaan, se on elävät yhdessä, tää muut on kai, tää on se 10x tekijä, näin. Mutta siis toisaalta se antaa hirveästi bensaa niin kuin mennä sinne etsiä se seuraava kulma, mutta se voi olla myös virhe. Sisältö tuli myös mieleen tuolta edistävimpänä, että voiko tuottaa täysin osuvaa sisältöä, jos asiakkaan, niin kuin jos asiakkaan uskomuksienkin ymmärtäminen on loppuviime hyvin hemmetin vaikeaa, niin kuin tässä tultiin, niin kuinka pystyt tuottamaan silloin sellaista sisältöä, joka toimii riittävän hyvin riittävän kokoiselle ryhmälle? No ei tarvitse kuin mennä lähimpään sosiaaliseen mediaan ja katsoa, että miten siellä puhutellaan.
Jep, ja sitten ylipäätään niin tehdään niin itse tekee markkinointikampanjasta. En mä tiedä, minkälainen kulma toimii. Sitä on tehtävä vaan paljon ja katsoa, pistettävä pyöri ja katsoa, että mikä tarttuu. Että sulla voi olla aavistukset, että nämä on sen 10 mielenkiintoista ongelmaa, näistä mä alan puhua, mutta sieltä nousee sitten se yksi, että no tämä oli kaikista niin kiinnostavia jostain syystä. Datan paras ominaisuus on se, että ei tarvitse julkaista kivitauluja. Ja joutua niin kuin taltta vasarahommiin, jos se feilaa vaan. Kannattaa kokeilla ja kannattaa kokeilla paljon. Jep. Ja ennen kaikkea erehtyä usein. Joo, ja sitten kun siinä on niin kuin, tämä niin kuin, ihan sattuma vaikuttaa ihan hemmetisti. Et no, miksi se yksi lähti just, miksi just tämä mainos kerää 10-kertaiset tykkäyksiä verrattuna toiseen? Ei sille ole mitään sellaista, niin kuin, se voi olla ihan sattumien summa. Algoritmi lähti jostain syystä ja trätärätätää. Joo, pari kaveria tykkäsi mun postauksesta. Niin. Ja sitten ne näkyy niille lentoon. Ja yhtäkkiä siinä oli 20, toisessa oli 2 ja sitten kun oli 20, niin sen tuli 200 ja niin kuin tälleen. Se... Päästään ihanasti asioiden kompleksisuuteen käsiksi tässä. Joo, että sä tiedät. Ei, tämä on todella yksinkertaista. Eli meillä olisi nyt seuraavaksi vaiheessa taas se, että meidän pitäisi ottaa tuolta yksi kortti ja nostaa se tuon edistävimmän kortin päälle. No mä melkein yllättävästi nostasin ton niinku arvostuksen itse tohon sen takia, että jos sen niinku sitä ei pidetä tärkeänä, niin ei siitä kyllä niinku, no ei nää muukkaan jälleen kerran oikein hirveästi toteudu. Et jotenkin jos sen niinku merkitys aliarvioidaan, niin kyllä se näkyy niinku kaikessa. Että et jos sitä niinku vähän pidettäisiin vähän tärkeämpänä, niin aika moni ongelma, mikä organisaatiolla on, niin ratkeaisi. Joo, ja sitten toi niinku perustuu varmaan semmoiseen aika niinku perustavanlaatuiseen niinku hyvän ihmissuhteen käsitykseen, että on keskinäistä kunnioitusta ja arvostusta ja käyttäydytään sen mukaan. Kuulostaa tosi tylsältä, mutta näin se on. Kyllä se munkin vatsassa eniten noista tuntuu, siis se herättää tunteen tuo arvostus. Näin se menee varmasti molempiin suuntiin myös. Respect. Ai että. Me ollaan nyt pelattu 2 kierrosta Topasiaa. Aiheena meillä on ollut bisneksen kasvattaminen ihmisistä huolimatta. Ja meillä on löytynyt tuonne 2 korttia arvostus ja asiakkaan uskomukset. Toinen oli edistävimmän, eli arvostus oli edistävimmän näkökulman päällä. Ja sitten asiakkaan uskomukset haastavimman, niin... Nyt tähän loppuun vielä otetaan lyhyesti ajatus siitä, että kumpi noista korteista me nostettaisiin meidän tämän pelisession topa-asiaksi, eli mikä on meille tänään nyt se, että tärkein. No mä nostaisin tuon arvostuksen ihan niin kuin sen enempää miettimättä. Se, että jos me arvostetaan toisiamme, niin yleensä siitä seuraa aika hyvää bisnestä. Tykkään siitä, että ennen kuin ruvettiin nauhoittaa, niin meillä oli jotain aiheessa oli myös niin kuin pehmeät ja kovat arvot. Ja sitten tuo arvostus on kyllä just niitä semmoisia, mitkä herättää varmasti aina ajatuksia, että kun ruvetaan puhumaan. Mutta se on, niin kuin, se on todella tärkeä ja siitä ei voi koskaan tarpeeksi puhua. Että. Mietin, voiko tuo asiakkaan uskomukset kräkätä, jos ei ole tuota arvostuksen elementtiä ensin? Että voiko sitä loppuviimein päästä ymmärtäänkö ilman arvostusta? No se on vähän se, että se drive sieltä taustalta niin kuin puuttuu. Ja itse tietysti näen sille, että okay, vaikka sä et olisi mikään äärimmäinen tälleen niin kuin humanisti ja semmoinen sydämellä elävä ihminen, niin se olisi liiketoiminnallisesti vaan pirun järkevää, että sä arvostaisit niin kuin sitä niin kuin asiakastyötä ja asiakkaan ymmärtämistä ja niin kuin tätä niin kuin pehmeitä puolta siinä hommassa. Koska ainakin omassa bisneksessä näkyy kaikista parhaita siellä niin kuin viiva alla se, että se tehdään oikein. Se, että onko kaikki muut asiat ihan niin kuin just jiirissä, niin no se ei ole niin välttämätöntä. Että jos toi on niin kuin kondiksessa, niin moni muukin asia ratkeaa. Esimerkiksi se, niin kuin, että myyntimarkkinointi, tuotekehitys helpottaa, joka luo tuo rahaa kassaa. Kun rahaa kassassa, niin se helpottaa aika montaa muutakin asiaa. Että kyllä mä ehkä nostaisin tuon arvostuksen niin kuin kuitenkin. Joo, ja sitten siinä on niin kuin semmoinen perustavaa laatua oleva juttu, että yksikään yritys ei ole mitään ilman niitä ihmisiä. Kuulostaa tosi kliseiseltä, mutta yritys on käytännössä Y-tunnus, ja jolla on tyhjä kuori ilman niitä ihmisiä. Toistaiseksi ihmiset tekee sitä bisnestä.
keinoälystä ja robotiikasta huolimatta, niin, niin aina siellä jossain kohtaa sitä prosessia on semmoinen ihan elävä tyyppi. Me halutaan ehdottomasti kuulla myös sitten meidän kuulijoiden ajatuksia liittyen näihin tai tähän teemaan, mitä ollaan pelattu ja näihin kortteihin, mitä on nostettu tuolta. Eli Twitterissä tai missä tahansa muussa sosiaalisessa mediassa niin voi käyttää hashtagia dialogitopaa siellä ja merkkailla meitä kaikkemme vieraidenkin tunnukset löytyy sitten kuvauksesta, niin osallistuvat varmasti keskusteluun sitten. Kyllä maar. Hei, me ollaan pelattu tänään nyt sitten topasiaa ja meille tuli topasiaksi arvostus ja tämä oli aivan mahtavaa. Minä kiitän älyttömästi meidän vieraita ja toivottavasti kuulemme pian, onko Jussilla tähän jotkut superloppusanat vielä? Siis mä aloin miettimään hemmetin arvostusta tossa, että kyllä se... Siis mä joudun nyt vähän pureskelemaan tätä, että miten tämä nyt pitää muuttaa. Mä nyt ajattelen tätä siitä näkökulmasta, että jos jotakin koittaa rakentaa, niin täytyy arvostaa, jotta saadaan se... Me puhuttiin ennen kuin aloitettiin heimoista ja ryhmistä ja muusta. Siis ilman tuota palikkaa, niin se pohja ei tule rakentumaan terveelle pohjalle. Niin nyt tässä reflektoin kovasti, kyllä se on ollut toimintaa ohjaava tekijä, mutta nyt täytyy pureskella entistä tarkemmin. Ehkä vähän laittaa massakaasua pienemmälle ja keskittyä enemmän yksilöä. Sanoisin, että omaan toimintaan vielä tästä semmoisen ajatuksen. Ei tämä vetänyt mitään yhteen, tämä oli se, mikä mulla heräsi tuosta, mitä mä aloin kelailemaan. Että kiitos vaan. Eli voimakkaita ajatuksia heräsi. Joo. Topasia, kiittää. Kiitoksia. Kiitos.